Joo, sit samaa suomeksi. Mä tein tässä aika lyhyitä vlogeja. Tuli tänään maanantai-vlogi. Ei paljon mitään on tapahtunut. Tuntuu mitään ihmeempää. Olin pajalla. Sitten oli kotio. Ja aina ollut sillä lailla, että kotona hain yhden postipaketin. Vaikka olla muuten, se on siinä. Mä katsoin tämän Brooklyn Nine-Nine ja eteenpäin. Et aika lailla se oli siinä tän päivänä. Niin mä englanniksi sanoin, varmaan huomenna availen teille vähän liikakansioa ja katsotaan mitä siellä löytyy. Ja se on aika tää päivä tässä, että muistakaa kommentoida. Pistäkää peukku ylös, peukku alas, jotka tykätkää. Tilakkaa kanavaa, muistakaa katsoa noin linkit tuossa alhaalla alapuolella. Ja nähdään huomenna.